Aamu oli ankea ja alakuloinen. Lehdestä luin, että nainen suurituloinen etsii miestä, joka olis hälle suloinen ja lettujakin paistaisi iltaisin. Ilmoitukset monille on osoitettuja, niihin vastaajat on usein kenties kettuja, mutta harva minun lailla paistaa lettuja, kas mulla paperit on mestarin. Heti tuumaksi, pannu kuumaksi, olen lettumestari. Kulin kohti osoitetta Viron katua. Oven takana jo oli monta patua. Yksi lensi ulos, nainen huusi, satua sun aivan turha syöttää mulle on. Tunsin, että multa odotetaan näyttöä. Nainen ihasteli heti pannun täyttöä. Huokas pian, tällä miehellä on käyttöä. Niin hetki muutti se mun kohtalon. Heti tuumaksi, pannu kuumaksi, olen lettumestari. Amatööri irti ei saa mitään pannusta, tai jos saakin, niin se poimia saa mannusta. Eipä nainen kiittäen kai silloin kannusta, kun taikinat jo roiskuu tapettiin. Naisen sydämeen, kun polku johtaa mahasta, löysin sen, hän on nyt kuin ois tehty pahasta. Minua ei luotaan päästäis mistään rahasta, kun tuntuman sai lettumestari. Heti tuumaksi, pannu kuumaksi, olen lettumestari.